Ratikkakuski täytyy käydä hakemassa tieri pois raiteilta. Tää on taas Tro 17, en ymmärrä miksi. Katsokaa vaikka. Tää on vähän kyllä ehkä nihtää. Mä oon Jonskun kanssa, Jonsku 124 Transit. Ollaan menossa ratikan perälle. Mennään tonne Moro. Mä oon nyt täällä perällä. Kattokaa kohta. Tää on jännä katsoa, kun tää kääntyy. Tää ratikka tulee käännöskohta. Se vaan näyttää hienolta. Mutta aika hölmöstä oli joku jättänyt sen perälle. Aijaan ollaan valoissa täydellisesti. No niin, jatketaan matkaa. Nyt näkyy, kattokaa vaikka. Tää näyttää vaan niin jännältä. Tää ratikka otti vihreitä valoja punaisissa. Moro.